We bring bodybuilding to you. Team Herrerman presents Pinhead Bodybuilding Championships. Naiset ja herrat, Finfeed Bodybuilding Championships, kilpailija numero 1, Jari Mustonen. Kilpailija numero 2, Kari Mäkelä. Kilpailija numero 3, Ismo Rautavuori. Kilpailija numero 4, Jouni Herranen. Kilpailija numero 5, Jouko Kourumäki. Kilpailija numero 6, Tapani Valkonen. Kilpailija numero 7, Juha Kanervisto. Kilpailija numero 8, Jouko Herranen. Kilpailija numero 9, Johani Bolström. Kiitoksia, hyvät herrat. Voitte poistua lämmittelytiloihin. Calling Boogie. Boogie, can you reach me? Special message for you, Boogeyman. Mission Oulu is waiting for you, Boogeyman. Thank you.
sections with the eyes of desire. I felt trapped under a web of sin. 5. A touch. 4. A kiss. 3. Love. 2. Point of no return. 1. In the dark, 0. Wow. Oh, yeah. I'm too sexy. Thank you, Don Juhani. So much gone. So much gone. Yeah, yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be faking, but my smile still. The king is dead. Step inside. Thank you.
Olemme nähneet näiden kaikkien 9 kilpailijan vapaa-ohjelmat. Hetken kuluttua jatketaan pakollisten asentojen vertailulla. Ja sitten aluksi otetaan niin sanotut anatomiset asennot, eli anatominen asento edestä. Ja tässä tuomarit tarkkailevat kehon anatomiaa, luuston ja lihaksiston rakennetta ja sopusuhtaisuutta. Ja sitten saako anatominen asento takaa, selkä tuomareihin päin. Okei, ja nyt otetaan sillä lailla käännetty sanajärjestys, että saako herrat käännös tuomareihin päin? Ja nyt pannaan sillä lailla, että Kourumäen johdolla tulette tänne reunaan sieltä näin, ja muut menee sitten tuonne toiseen reunaan. Kourumäestä sieltä kaverit tulkaa tänne reunaan. Kilpailijat numero 5, 4, 3, 2 ja 1 tänne reunaan ja toiset kaverit tuonne reunaan, niin saadaan vähän nuo valaistusolosuhteet tasapuoliseksi. Ja levittäytykää hieman siihen, että mahdutte kaikki olemaan. On niin hirveän leveitä miehiä, että eivät meidän mahtua tänne lavalle.
Ja sitten käännös selkä tuomareihin päin. Ja saako pyytää käännös tuomareihin päin? Ja nytten, voitteko mennä takaisin oikeaan järjestykseen, eli ykkönen tuonne reunaan ja kilpailija numero 9 sitten aivan tänne reunaan. Ja sitten siirrymme pakollisten asentojen vertailuun. Ja kilpailijat numero. Saako pyytää tuplahovis edestä? Kiitoksia. Leveä selkä edestä. Kiitoksia. Rinta sivusta. Kiitoksia. Ja tuplahauikset takaa. Kiitoksia. Ja leveä selkä takaa. Kiitoksia. Ja sitten ojentajaposeraus, any side, better side. Kiitoksia. Ja sitten lopulta vatsa, lihakset ja reisi. Kiitoksia. Voitte palata riviin. Tuplahauikset edestä. Kiitoksia. Leveä selkä edestä. Kiitoksia. Rinta ja hauis sivusta. Kiitoksia. Ja tuplahauikset takaa. Kiitoksia. Ja leveä selkä takaa. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja sitten ojentajaposeraus. Kiitoksia. Kiitoksia hyvät herrat. Ja vatsa ja reisi. Kiitoksia hyvät herrat. Voitte palata lainiin. Tuplahauikset edestä. Kiitoksia. Ja leveä selkä edestä. Kiitoksia. Ja rintaposeraus sivusta. Menkää pikkusen taaksepäin, te tulette jo pois valoista.
Ja päätuomari komentaa joukkoja ruotuun ja rintaposeraus sivusta. Kiitoksia. Thank you. Ja sitten tuplahauvikset takaa. Typpelpiikkepsbaki från. Ruotsinkielisille katselijoille. Kiitoksia. Ja leveä selkä. Kiitoksia. Thank you. Danke schön. Ja ojentajaposeraus. Kiitoksia. Ja sitten vatsalihas ja reisiposeraus. Kiitoksia, hyvät herrat. Tuplahauvikset ottivat mietin oma-aloitteisesti siinä. Kiitoksia. Leveä selkä edestä. Kiitoksia. Rintaposeraus sivusta. Kiitoksia. Kiitoksia, hyvät herrat. Sitten käännös ja tuplahauvikset takaa. Kiitoksia, hyvät herrat. Ja sitten riippuluitimet ja lumikolat esiin, leveä selkä takaa. Kiitoksia. Ja sitten ojentaposeraus. Kiitoksia. Ja vatsalihasposeraus sitten seuraavaksi. Kiitoksia. Voitte palata riviin. Tuplahauvikset edestä. Kiitoksia. Ja leveä selkä edestä. Kiitoksia. Rintaposeraus sivulta. Kiitoksia. Tuplahauvikset takaa. Mä alan pikkuhiljaa oppia nämä asennot. Ilman asentokirjaa. Tuplahauvis takaa. Kiitoksia. Ja leveä selkä takaa. Kiitoksia. Ojentaja poseraus. Kiitoksia. Ja vatsaposeraus. Kiitoksia. Ja back in line. Ja tuplahauvis edestä. Kiitoksia. Leveä selkä edestä. Kaikki ovat tietenkin eri vuosilta näitä SM-hopeita ottaneet. Kiitoksia. Ja rintaposeraus sivulta. Kiitoksia. Ja tuplahauvikset takaa. Kiitoksia. Ja leveä selkä takaa. Kiitoksia.
Ja ojentaja poseraus. Kiitoksia. Thank you very much. Ja abdominals and thigh. Vatsalihas poseraus. Kiitoksia. Voitte palata riviin. Ja tuplahauvikset edestä. Kiitoksia. Ja leveä selkä edestä. Let's spread, gentlemen. Kiitoksia. Side chest. Rinta sivulta. Tussen tak ja tuplahauvikset takaa. Ja lihasten meri. Kiitoksia. Leveä selkä takaa. Ja tosiaan liitimiä ei tarvita riippuliiton. Kiitoksia. Ja ojentajaposeraus. Kiitoksia. Ja vatsalihakset ja reisi. Abdominals and thigh. Jälkimmäinen ruotsia. Kiitoksia. Kiitoksia hyvät herrat. Upeita. Tuplahauvikset edestä. Kiitoksia. Ja leveä selkä edestä. Kiitoksia. Kiitoksia. Rinta sivulta. Rinta sivulta. Kiitoksia paljon. Ja sitten tuplahauikset takaa. Kiitoksia. Ja leveä selkä takaa. Kiitoksia. Ja ojentaja poseraus. Kiitoksia. Ja lopuksi vielä vatsalihakset ja reisi. Kiitoksia. Tuplahauvikset edestä. Kiitoksia. Thank you. Ja leveä selkä edestä. Let's spread, gentlemen. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja side chest, rinta sivusta. Kiitoksia. All right. Ja tuplahauvis takaa. Kiitoksia. Ja leveä selkä. Let's spread. Kiitoksia. Ojentaja poseraus. Tricep. Eikö muilla ole kannattajia kuin Buuki Mustosella? Okei. Okay. Ja sitten vatsalihakset ja reisi. Abdominals and thigh. Kiitoksia. Back in line, please.
Okei, tuplahauikset edestä. Kiitoksia. Leveä selkä edestä. Kiitoksia. Kiitoksia. Rinta sivusta. Kiitoksia. Tuplahauikset takaa. All right. Tässähän alkaa olla taistelun makua. Tuplahauikset. All right. Ja leveä selkä. Thank you. Ja ojentaja poseraus. Kiitoksia. Ja vatsalihaksista reisi. Thank you. Kiitoksia. Hienoa. Tällaista se pitää olla. Aletaanpa töihin. Tiedataan sitä rahaa nyt vähän. Tuplahauvikset edestä. Kiitoksia. Ja leveä selkä edestä. Kiitoksia. Rinta sivusta. Kuten huomaatte, otsasi hiessä sinun tulee leipäsi ansaitsemaan. Kiitoksia. Okei, ja tuplahauvekset takaa. Kiitoksia. Ja leveä selkä takaa. Kiitoksia. Ja ojentajaposeraus. Kiitos. Ja vatsaposeraus. Vatsat ja reisi. Ja kellä sitä löytyy tiukkaa vatsalihasta, se nähdään nyt. Ja pesukone on tarpeeton, kun on tuollainen pyykkilauta vatsa omasta takaa. Kiitoksia. Okei. Tuplahauvikset edestää, silvu play. Kiitoksia. Ja leveä selkä. Ja onko ne leveitä? Kiitoksia. Ja rinta sivusta. Rinta sivusta, gentlemen. Ja tuplahauikset takaa. Tehdäänpä vähän yhtä aikaa ja tuomarit voi vähän vertailla. Okei, tuplahauikset takaa, niinkö olisi jo. Kiitoksia. Ja leveä selkä takaa. Ja vuff. Kiitoksia. Ojentajaposeraus. Varso Venlik.
Kiitoksia. Ja lopuksi, last but not least, vatsa ja reisi, abdominals and thigh. Okei, kiitoksia. Voitte palata riviin. Hyvät naiset ja herrat, siinä oli vertailevat arvostelut. Kilpailijat, käännös oikeaan päin. Ja voitte poistua lämmittelyhuoneeseen. Hienoa, tällaista se pitää kehorakennukseen olla. Ja viimeiseksi tällä kertaa tässä kilpailussa, eli 9. on sijoittunut numeron mukaan kilpailija numero 9 Juhani Bolström Helsingistä. Ja hänelle ojensi Shekin, 500 markan Shekin, Suomen Kehorakennusliiton taloudenhoitaja Petri Tolonen. Ja 8. on sijoittunut kilpailijanumero, ei tietenkään 8, vaan kilpailijanumero 3, Ismo Rautavuori. Ja Petri Tolonen ojentaa hänelle 500 markan shekin. Ja tuo Halloween-elokuvan uhkaavan tuntuneen tunnusmusiikki on todella uhkaava varmasti vielä kahdelle kilpailijalle, jotka karsiutuvat jo tässä vaiheessa pois ja jäävät ilman näitä isompia rahoja. Ja 7. tässä kilpailussa on sijoittunut Jouko Kourmäki. Ja 500 markkaa. Ja tällä hetkellä minun ikävä velvollisuuteni on vielä sanoa tässä vaiheessa yksi nimi, joka karsiutuu pois tästä. Tämän kilpailun valiosakista kaikki nämä kilpailijat ovat Suomen huippupodareita. Ja hän on Kari Mäkelä. Hän on sijoittunut 6. tässä kilpailussa. No niin, ja tässä he ovat, hyvät naiset ja herrat, Finheat Bodybuilding Championshipsin 5 parasta. Jari Mustonen, Jari Puukin Mustonen, Jouni Herranen, Tapani Valkonen, Juha Kanervisto ja Jouko Herranen. Kuopio, Oulu, Lappeenranta, Kouvola, Turku. Okei, tässä vaiheessa teillä on jo varmaan omat suosikkinne, kannustakaa heitä viimeiseen asti. Tuomareilla on vielä pisteitä antamatta. Ja nyt viimeiset rutistukset, hyvät herrat, saako pyytää? Anatominen asento edestä, olkaa hyvä. Kantapäät yhteen. Kiitoksia. Käännös ympäri. Anatominen asento takaa. Ja leveitä ovat hartiat ja muhkeita palkintosäkit, joista nämä miehet taistelevat. Tuhansia tunteja on salilla kulutettu tämän kunnon aikaansaamiseksi. Kiitos ja käännös ympäri. Rauta on veivattu ja nälkää on kärsitty ja tiukkaa lihasta on meidän nähtävillämme. Hyvät herrat, menkää hieman levyttäytykää ja tuplahuikset edestä. Kiitoksia. Leveä selkä edestä. Kiitoksia. Side chest, rinta sivulta.
Kiitoksia. Kiitoksia. Käännös selkä tuomareihin päin. Double bicep, tuplahauiksen takaa. Kiitoksia hyvät herrat ja leveä selkä takaa. Kiitoksia. Kiitoksia ja ojentaa poseraus. Kiitoksia hyvät herrat. Kiitoksia. Ja sitten vatsa ja reisi. Abdominals and thigh. Okay, thank you. Let's pose down. Down. Kuka heistä on paras? Kuka on mestari tänä iltana? Kuka voittaa 20 000 markkaa? Onko hän Jouko Herranen, Jouni Herranen, Tapani Valkonen, Juha Kanervisto vai Puuki Mustonen? Kuka on 20 tonnia rikkaampi? Ja kiitoksia hyvät herrat, voitte palata riviin. Okei, mahtavaa nähtävää vai mitä? Lihasta on enempi kuin limingasta latoja. Naiset ja herrat, Juhani Hakkanen! Not to be dope, that's
you'll get lifted higher than you ever been before. Getting more than you bargained for sure. Life can be a trip full of trouble, but you gotta stand up and fight back double. Don't let nothing hold you back, yo. When life says stop, you say go, go. Preaching, growing, teaching, knowing. Instead of preaching to each and every one of you, I'm flowing. Get yourself together, keep moving. Don't let nothing stop your flowing. Go for what you want, don't hold back, cause I know you got the knack. Ja Juhani Hokkanen. Ja hän oli Don Juhani Herranen ja näytti meille ammattilaisten mallia. Suomen lähettiläät tuonne kehorakennusmaailman tähtitaivaalle. Juhanit, Hokkanen ja Herranen. Ja otetaanpas vaikka siitä tuplahovikset ensin. Tällainen epävirallinen kisa. Okei, sieltä ne läpsähti. Mä oon sitä mieltä, että Juhani on parempi. Sitten leveä selkä edestä. Edelleen mä oon sitä mieltä, että tässäkin asennossa Juhani on parempi. Kyllä, kiitoksia. Ja rintasivulta. Saas nähdä, miten ne siellä jenkeissä päättää. Kiitoksia. Ja tuplahauvikset takaa. Haluttais itekin nähdä vähän paremmasta kulmasta nää kaverit. Kiitos. Ja leveä selkä takaa. Pitäisikö munkin vaihtaa etunimi Juhaniksi, jos mä pärjäisin vähän paremmin? Vai herraseksi? Miksi mä vaihdasin? Ja ojentajapu. Ei näille tarvitse sanoa, ne osaa tehdä itse nämä asennot. Olen joskus ennenkin niitä tehnyt. Ja molemmilla herralla on siis lukuisia Suomen mestaruksia ynnä muuta tätä amatöörikamaa takana. Ja nyt he ovat siirtyneet ammattilaisiin. Okei, ja otetaanpa muutama asento siinä vielä parhaasta päästä. Ja hyvät yleisöt, tässä he ovat.
Finheat Bodybuilding Championshipsin 5 finalistia. Työt on tehty salilla, pururadalla, kotona, keittiössä ja nyt tällä lavalla tänä iltana. Ja nyt on aika tullut korjata kovan työn hedelmät. Ja aletaanpa luettelemaan. Viidenneksi ja 1000 markkaa rikkaammaksi on sijoittunut pisteen 29. Siis mitä vähemmän pisteitä, sen paremmin pärjää tässä lajissa. Buuki Mustonen. Ja hänen ohjataan täällä palkintoja Suukokissa ja Petri Tolonen ohjataan hänelle. Ja Rakennusliiton taloudenhoitaja 1000 markan sekin. Ja vain yhdellä pisteellä voitti hänet seuraava kilpailija. Eli 28 pistettä ja 2500 markkaa sai kasaan Jouko Herranen. Ja 2500 markkaa rikkaampana. Ja sitten palkintojen jakajat esittelen tässä. He ovat nimittäin Miss Fitness-kilpailun, viime vuosien Miss Fitness-kilpailun kilpailijattari. Ja neljänneksi Miss Fitness-kisassa sijoittunut Katja Karppinen tätä Oulusta. Ja kolmanneksi sijoittunut Riitta Koukkari. Tässä näin oikein sieviä tyttöjä. Ainakin näin vanha äijä. Ja sitten meillä on kolme miestä vielä jäljellä. Yksi lähtee tuosta lavalta. 5000 markkaa rikkaampana. Ja pisteitä on sitten jo huomattavasti paljon enemmän kuin tuolla joukoherrasella, tai huomattavasti paljon vähemmän siis, eli ero on suurempi. Pisteen 18 kolmanneksi on sijoittunut Tapani Valkonen. Ja 5000 markkaa rahaa, jolla saa sitten ostaa sisäfilettä tai naudanpaistia, mitä vaan, että tuota lihasmassaa tulee edelleen. Ja hän on myös ylimääräiset aplodit hänelle, hän on tehnyt kovan työn, hän on myös Suomen Keurakennusliiton puheenjohtaja. Eli 10 000 markkaa rikkaampi toiseksi on sijoittunut pisteen 16 Juha Kanervisto. Ja ero oli siis vain 2 pistettä Tapani Valkoseen. Ja sitten 10 pistettä on ero, eli selvä ero voittajaksi. Finheat Bodybuilding Champion, vuosimallia 93, Oulusta 20 000 markkaa rikkaampi Jouni Herranen. Ja pojat varmaan ottaa vielä pikku postaa, niin yleisön iloksi illan viimeisenä ohjelmanumerona. Kiitos teille kaikille, tämä on ollut upea hieno ilta. Ja tämä perinne varmaan tulee jatkumaan. Ensi kesänä sitten heinäkuun 18. päivä European Hercules vahvimieskisat jäähallissa. Tuttuun tapaan vaivan huiput paikalla syksyllä Pohjola Grand Prix. Ja rakennuskilpailut täällä Marentoja salissa, samalla nuorten sovellettavuuskilpailut. Ja varmaan Finheat-kilpailu myös ensi keväänä sitten uudelleen. Kiitoksia oikein paljon, oli mukava nähdä teitä. Ja No Barissa sitten jatkopelet, otetaan vähän olutta ja katsellaan kisavideoita. Ja tämän...